Fight! Valli! Valli tarkkana! Tarkkana, ei suoraan kohdia! Laita sitä päätä! Valli! Käännä häkkiä, Matte! Katso siellä häkissä vaan. Älä pääse, ei siellä häkissä. Katso siellä vaan, kiinat. Oli omat kädet sisälle. Paita se häkkiä vaan. Hyvä, käännä häkkiä vasten. Joo, anna polvet. Just siinä, just siellä. Käännä pois vaan. Älä pudista loppuun. Päälle! Hai, just haet sen, haet sen kädesi! Hyvä, paino se polvi! Paino se polvi päälle nyt, ajoitko, hyvä! Ota se, ota se pois, haska kaardi vaan! Haio polvi läpi! Suojaa, suojaa se kaula, suojaa se kaula, suojaa! Tasainen polvi!